I went Sound of Music. Ei siinä ole mitään järkeä. Mä oon oikeesti tehnyt ihan hyviäkin juttuja. Tää koko homma alkoi mennä jotenkin luisua aivan sivuraiteille. Yritin, että okei, no tehdään sitten. Eikä ei kiinnosta yhtään. Mä vaan jauhaa sitä Tää alkaa mennä niin iho alle. Siis kuukausi ensi iltaa ja mulla on vielä mitään. Ei oo minun juttu tämä. Joo, jatketaan kohta. Mr. Director. I want a bigger role. Julie. Please. Out.